And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. I'm moving far away to a sunny place where it's just you and me. Feels like we're in a dream. You know what Huomenta, huomenta. Mielenkiintoista. No niin, tervetuloa Travemündiin. Eilen illalla laiva toi satamaa myöhään. Ja me ollaan päästy sitten niin 11 jälkeen tässä leiriytymään ja nukkumaan. Ja aikaeroa tosiaan Suomeen on sen tunnin. Nyt kello näyttää täällä jo. Mitäs kello näyttää? Vähemmän se näyttää kuin Suomessa tunni. Ja asteita on jo 27. Että kyllä kelpaa. Tänään lähdetään ajelemaan sitten meidän seuraavaan kohteeseen. Tämä oli vaan tämmönen lyhyempi yhden välietappi. Ja siellä meillä odottaa sitten kunnon puitteet. Yes.